Tutut sinivalkoiset siivet ovat nyt siirtyneet uuteen aikaan. Ensimmäinen Iron Caravel nähdään tässä Toulousessa Sud Aviation tehtaan kentällä matkalla juhlalliseen kastetilaisuuteen, jossa se arvovaltaisen kutsuvierasjoukon läsnä ollessa sai nimen Sinilintu. Heti juhlamenojen jälkeen se kohosi ylväänä yläilmoihin, suunnaten lentonsa kohti uutta kotimaataan, siirtyen suoraan Etelä-Ranskan keväästä Suomen talveen. Vastaanotto oli yhtä juhlallinen, ja Helsingin lentoasemalla nähtiin ensimmäisenä Ranskan suurlähettiläs sekä useita valtiovallan edustajia ja Iron johtomiehiä, jotka olivat saapuneet tämän historiallisen tapahtuman todistajiksi. Nyt on Caravel kaikkien käytössä, niin tosiaan kaikkien. 3 uljasta Caravel-suihkukonetta on lentoliikenteemme palveluksessa, valmiina kuljettamaan sekä matkustajia että rahtia entistä nopeammin, mukavammin ja varmemmin Euroopan suuriin keskuksiin.
Matkani on ollut suurenmoinen, ja sen kruunasi lento karavellella. Siten voitin aikaakin monta päivää, mutta ennen kaikkea sain kokea todella nykyaikaisen elämyksen. Ja nyt suorastaan nautin ajatuksesta, että pääsen karavelle mukana myöskin takaisin kotiin.